Moikka! No, vielä pääsee kokeilemaan onneaan First Partner Illustration Collection Series 2 kanssa. Koitetaan se johtostarterit saada täältä, eli Gen 2. Mutta sen lisäksi on vähän muutakin, nimittäin Journey Together boosteri, 3 Destined Rivals boosteria ja sitten upouusia Pitch Black boostereita 2 kappaletta. Nämä oli kaikki fantasiapeleistä. Sieltä onnistuin yhden tämmöisen varaamaan. Oli ostorajoitettu yhteen, mikä on ihan fine. 29 € hintaan, mikä on mun mielestä hyvä. Tai semmonen hinta, että niinku voin maksaa vielä sen tästä. Ja sitten, olisiko nyt tää ollut 6 €, Destined Rivals 6,90 ja nää myös 6,90. Ja nyt nauhoitushetkellä tosiaan eletään Pitch Black setin julkaisuviikkoa, mutta ei vielä julkaisupäivää, eli myyvät tavallaan etukäteen, koska järjestivät sen pre-release-tapahtuman niin, ja oli saaneet tuotteet jo täksi viikoksi heti, tai niin kuin alkuviikoksi, niin myyvät sen takia niitä jo, ja 2 otetaan nyt testiin. No joo, anyway, siinä briefaus. Aloitetaan tästä Journey Togetherista, mennään nyt vaikka, no katsotaan missä järjestyksessä, mutta avataan tämä ensin alta pois. Sentret, Lily's Comfy, Qfant, Lombre, Virizion, Hop's Choice Band, Articuno, Idis's Fighting Spirit. Saatiin oikein söpö illustration artti, mitä mulla ei ookaan, eli Furretti. Ja on muuten Gen 2 Pokemon. Toivottavasti lupaa hyvää First Partner pullien osalta. Mut hei, tosi hyvä pulli. Ja Hops Dubwool myös Raren paikalla. Nice. Ja tää on tosi kiva kortti ja mulla ei oo tosiaan entuudestaan tuota. Avataan vaikka ainakin yksi Destined Rivals tässä nyt ja sit vaikka tuo First Partner boksi perään. Team Rockets Dottler, Applin, Team Rockets Subat, Meowth, Petrel, Probopass, Mimikyu, Rapidash, Arrokuda ja Zeraora. Okei. Otetaan tähän väliin tämä. Eniten odotan sitä seuraavaa First Partner Illustration Collectionia, koska siinä tulee 3. generaation starterit ja Mudkip on meikän lemppari ainakin siitä generaatiosta voisi sanoa, niin ne kyllä ehdottomasti haluan sitten. No joo, avataan nyt tää Perfect Order. Onko valinnut hyvän boksin. Tai siis no joo, en itse asiassa päässyt itse tätä valitsemaan, vaan annettiin vaan sieltä, mutta katsotaan onko mulle valittu hyvä boksi. Seal, Shinx, Spinarak, Spritzee, Jacinth, Shamin, Lumiose Galette, Raticate, Rocky Energy ja Mega Clefable X. Ainakin Mega X-kortti. Mitäs sit Chaos Rising? Tää Chaos Rising on vähän semmonen setti, että ei enää niin oo tehnyt mieli ostaa edes niitä sleeved boostereita, vaikka niitä välillä, tai niin kun näkyy tietenkin useinkin, niin. Mutta avataan nyt vielä ainakin tämä. Goomy, Frogadier, Patrat, Skrelp, Deoxys, Claydol, Transformation Tome,
Chespin, Phantom ja Magnetic Energy. Eli no, ei kyllä taaskaan mitään kovin kiinnostavaa noista itse boostereista, mitkä tässä tuli mukana, mutta katsotaan se tärkein. Nyt vaan sormet ristissä, että täältä tuli se Gen 2. Toivotaan niin, ja ei, Gen 8. Grookey, Scorbunny ja Soble. No, ne on nyt tuplakappaleet sit näistä. Mutta se on tavallaan ihan fine, mä niitä, tai siis et ennemmin noin kuin ne Gen 5. En niitä halunnut enää yhtään, sain jo 3 sellaiset, niin, mutta joo, vieläkin vailla Gen 2 startereita. Ei tekisi mieli kyllä maksaa niistä sitä hirveätä hintaa. Mut joo, Destined Rivalsiin palataan. Ethan Slugma, Meditite, Washrotom, MC's Hype, Misty Psyduck, Team Rockets Botherbot, Heartflame Mask Ogrepon, Larvitar, Team Rockets Raticate Illustration Artti. Nice. En muista onko mulla Zamazenta. Saattaa kyllä olla, että on, jos ei tätä nimenomaista, niin sitten ehkä Japanin versio voi olla tosta. Vielä viimeinen Destined Rivals ja sitten loppuhuipennuksena noi Pitch Black pakat. Katsotaan tuleeko sieltä jotain. Torchic, Meow, Staryu, Ekans, Huntail, Pinsir, Sacred Ash, Ekans, Meowth ja Arven's Greedent. Ei tullut enää muuta siitä. Okei, ja sitten pääsee ekaa kertaa. No ei ekaa kertaa, mä oon siis pre-releaseissa kävin 2 Kevin's Hobby Shopissa, mutta ekaa kertaa niin kaupasta ostettuna niin pääsee avaamaan näitä tämän setin boostereita pari kappaletta. Katsotaan. Valitsinko hyvät? Shuppet, Brion, Granidos, Vullaby, Dark Bell, Banette, Bronzong, Silvally, mistä mä sain pre-releasein aikaan sen Illustration Artin, Vikavolt ja Mega Zeraora X perusversiona. Okei. Okay. Cool. Viimeinen, tai toinen, mutta myös viimeinen boosteri kaikista näistä. Tykkään näistä uusista koodikortteista, kun on taustalla enemmänkin Pokemoneita kuin Pikachu nyt. Poltergeist, Chargebook, Nickit, Finizen, Slowbro, siitä jos sais sen Illustration Artin, se oli hienon näköinen. Bronzong, Gladion's Final Battle, Dark Bell, Heathran ja toinen Silvally. Okei. Eli ei sen kummempia, mutta pari Illustration Arttia, Gen 8 starterit ja oliko tuossa yhteensä 3 X-korttia, oli se vai 2? Clefable ja Zeraora ainakin. Ehkä unohdin jo, jos oli joku toinenkin vielä, mutta tähän on tyytyväinen ja tähänkin tyytyväinen. Pitää vaan tarkistaa, että joko tää löytyy mun Team Rocket-sivulta kansiosta. Mutta semmoset. Kiva availla vähän tämmönen sekalainen setti. Katsotaan pääseekö vielä First Partneria kokeilemaan normihinnoin vai ei. Jos ei, niin jää ehkä tyhjä kohta Gen 2 kohdalle toistaiseksi sitten, mutta ei voi mitään. Joo, noniin, moikka!